Paljon onnea vaan. Se oli tänään pikkusen erityyppinen syntymäpäiväaamu, mihin oli tottunut. Sitä nousi tuolta makuusopesta ja mietti, että onkohan siellä aaminen katettu siihen keittiön pöydälle, mutta ei hemmetti. Ei ole enää mitään keittiön pöytää. Se on myyty. Sehän olikin myyty. Sitten sitä mietti, että olisikohan tuolla jääkaapissani kinuskikakku ja pullopommakkia. Ei. Eihän siellä ollut kuin 4 päivää vanhaa. Susi jäi sekin vielä oranssilla lapulla. Sinne kaatu haaveet kinuskikakuista ja jättimäistä pommakeista. Oon tää vähän tällaista.